lähtee liikkeelle, miehet 17.4x100 ensimmäinen alkuerä, rata 4 siis tilasto 1 Porco Akilles. Teemu Gustafsson vie viestiä ja antaa kapuaan Lauri Tuomilehdolle näin. Vaaleanpaitainen Tuomilehto 10.5.4 myötä tuulessa viilettää selkeässä johdossa ja aivan eri vauhtia kuin muut. Tuolla suoralla näin Porco Akilles johtaa ja päälle menee vaihto, mutta varaa on Porvoolla. Näin rana 4 Porco Akilles Henri Puumalainen tuo kolmatta osuutta ja ankkurina Samuel Kouri. Näin Porco tulee ensimmäisenä sitten radan 6 Oulun Pyrintö. Joni Heikkinen ankkurina on kakkonen. Porco Akilles voittaa tämän ensimmäisen alkuerän, menee jatkoon. Oulun Pyrintö suoraan jatkoon ja sitten radan 2 Tampereen Pyrintö ensimmäisenä.